Täällä Bramburin rannalla 40 minuuttia Huohinista etelään. Täällä on aika lailla täydellinen paikka. Tämän paikan nimi on Aleento ja tää on kyllä tämmönen klassikko, 20 vuotta jo toiminut, mutta hyvin hyvässä kunnossa ja rakkaudella vaalittu paikka. Tää tuntuu täällä annettu, kun olisi pienessä privaatissa kylässä. Nämä rakennusten pyöreä muoto tekee tästä hyvin ainutlaatuisen tunnelmalta. Aivan fantastiset huvilat, tää pyöreä muoto tosiaan, niin mä oon aina tätä jo siitä 20 vuotta ihaillut tätä paikkaa ja vihdoin pääsin tänne työmatkalla asumaan, niin voin kyllä suositella. Ei kyllä tietenkään halpakaan, mutta jos rahaa on, niin tää on kyllä aivan fantastinen tunnelmallinen paikka. Ja tosiaan lähellä Bangkokia. Ja tietysti siinä on riippumatta.